sinä päivänä, kun luoja teki sinut, hän ei muuta tehnytkään. Heräs aikaisin, otti kynän käteen, rupes siinä piirtämään. Päivä kului, mut hetkenkään lepoo, piirtäjä ei kaivannut. Aivan niin kuin ois hurmoksessa ollut, mestari valmisti sut. Se kuva oli kaunis, oi ihme suorastaan. Muodon jumalaisen sai. Kuvan viereen hän merkkas, ettei suhun päde kuolevaisten lait. Niille, jotka yhä epäilevät luojaa, sanon vastaukseksi vain, että jos ne edes kerran näkis sinut, kaikki rupeis uskomaan.